Veli-Matti Rintajumpi autoliikkeestä, terve. Tänään meillä on esittelyssä Volkkarin ID5 täyssä työauto. Tulkaa mukaan, niin lähdetään katsoa tarkemmin auto-ominaisuuksia. No niin, nyt ollaan päästy tänne auton sisälle ja katsotaan hiukan varusteita. Elikkä esimerkiksi tässä autossa on lämmitettävä tuulilasi, adaptiivinen vakionopeuden säädin ja voidaan itse asiassa mennä tuolta, katsotaan tarkemmin, kaistavahti, liikennemerkkien tunnistusjärjestelmä esimerkiksi. Mennään kokeilemaan, miltä auto tuntuu tien päällä. Auto on tosi mukava ajettava, tuntuu jämäkältä, adaptiivinen vakionopeuden säädin esimerkiksi soita automaattisesti edellä olevan niin turvavälin. Tämä ja 4000 muuta autoa osoitteessa rinta-joukko.com. Koko kansan autokauppa. Rintajouppi.com.